Maksim, sä oot pongahtanut Suomen kansan suureen tietoisuuteen ja sä oot kissojen, kasvisruuan ja kurkkujen suuri ystävä. Miten menee? Ihan hyvin menee, kiitos. Viime yönä oli pienimuotoinen ilmaisku Kiovan, nyt sähköt on poikki, mutta muuten menee hyvin. Kiitos. Ja sä oot tulos meidän Liian kuuma peruna podcastin vieraaksi elokuussa. Tervetuloa. Kyllä. Kiitos paljon. Mä tuun teidän vieraksenne samana päivänä, kun multa ilmestyy uusi Suomi-aiheinen kirja. Ja itse asiassa kaiken muun suosion lisäksi mun somematka alkoi siitä, että mä väitin muistaakseni Instagramissa, että sota ei ole syy lopettaa kasvissyöntiä. Juuri näin. Ja jos sä haluat osallistua tähän keskusteluun, niin sä voit käydä jättämässä kommentin tämän videon alle, niin me voidaan sitten käsitellä sun kysymyksiä meidän jaksossa. Kyllä, otetaan niitä innolla. Olen kiertänyt paljon Suomea, Ukraina, muita maita, niin voin kertoa paljon siitä, että minkälaista on elää kasvissyöjänä tai ehkä jopa vegaanina eri puolilla Eurooppaa. Näin on. Ja hei, tsemppiä sinne ja nähdään pian. Kiitos. Nähdään.